Anna sun mieleen nousta tilanne, jossa sä koit olosi itsevarmaksi. Jos sulla ei ole ollut sellaista tilannetta elämässä, niin kuvittele, miltä se voisi tuntua, kun olo on itsevarma. Anna sen tunteen nyt voimistua niin voimakkaaksi kuin ikinä pystyt, ja anna sen tunteen levitä koko sun kehoon. Palaan nyt tähän hetkeen. Kuvittele lattialle sun eteen kehä. Sen kokoinen kehä, että sä mahdut sen sisään seisomaan. Sulje nyt sun silmät, jos se vaan tuntuu mieluisalta, tai laske katse alas. Ota muutama rauhallinen hengitys. Anna nyt sen itsevarmuuden tunteen palata sun kehoon taas niin voimakkaana kuin pystyt. Astu nyt kehään. Ota konkreettinen askel sinne kehään ja vie se itsevarmuuden tunne sun mukana sinne kehään. Anna sen itsevarmuuden tunteen levitä sinne kehään sun ympärille, joka puolelle. Anna sen voimistua ja anna sen juurtua kauttaaltaan sun ympärille. Kun susta tuntuu, että sä olet valmis, sä voit astua ulos kehästä. Pidä edelleen silmät suljettuina. Viedään seuraavaksi kehään jotain väriä. Mikä väri kuvastaa sulle vahvaa itsevarmuutta ja hyvää itsetuntoa? Anna nyt sen värin nousta sun mieleen. Astu taas kehään ja vie se väri sun mukana. Anna sen värin voimistua ja anna sen levitä kaikkialle sun ympärille sinne kehään. Anna sen värin juurtua sinne kehään. Kun susta tuntuu, että sä olet valmis, sä voit astua ulos kehästä. Pidä edelleen silmät suljettuina. Viedään vielä sinne sun kehään jotain ääntä. Mikä ääni kuvastaa sulle vahvaa itsevarmuutta ja hyvää itsetuntoa? Se voi olla sun lempikappale, joku voimaannuttava biisi. Se voi olla sävelmä. Se voi olla joku luonnon ääni, laineiden liplatus tai linnun laulu. Anna nyt sen äänen nousta sun mieleen ja astu takaisin kehään, vieden se ääni sinne sun mukana. Anna sen äänen levitä kehään sun ympärille niin voimakkaasti ja niin laajasti kuin mahdollista. Ja anna sen äänen juurtua sinne kehään. Kun sä olet valmis, sä voit astua ulos kehästä, mutta pidä edelleen silmät suljettuina. Sä olet nyt vienyt sun kehään itsevarmuuden tunnetta, itsevarmuuden väriä ja itsevarmuuden ääntä. Astu vielä kerran kehään. Tunne kaikki nämä sinne viedyt asiat sun ympärillä. Tunne se tunne, näe se väri ja kuule se ääni.
Jos mahdollista, sä voit vielä kokeilla voimistaa niitä kaikkia ihan äärimmilleen. Ja nyt vaan seisot siellä sun itsevarmuuden kehässä, nauttien siitä tunteesta, siitä väristä ja siitä äänestä. Kun susta tuntuu, että sä olet valmis, sä voit astua ulos kehästä, availla silmät ja palailla tähän hetkeen. Mut muista ottaa se kehä sun mukaan. Sä saatat tarvita sitä joku päivä. Sä olet nyt rakentanut itsellesi kehän, johon sä voit astua koska tahansa, kun susta tuntuu, että sä tarvitset tätä tunnetta, sitä itsevarmuuden tunnetta sun elämään.